ei, et, et, et. Te rakastitte Stumble Guys Creator-karttoja ja nyt niitä tulee lisää. Lähdetään katsoa, mitä hulluja karttoja tällä kertaa on keksitty. No, suoraan Saksasta toimitetaan sieltä Uberalhammer. In dieser Map lernst du fliegen durch Hammer. Ja ei mitään hajua, mitä se tarkoittaa, joten lähdetään katsoa, mikä kartta tää on. Noni, let's go. Mä yritän päästä nää läpi, mutta voi olla huono menestys tässä hommassa. Katsotaan. Käytetään vähän erikoispalloreittejä. Joo, sehän meni Joo, okei. Okay. Täältä reunasta pääsee aika kivasti. Tää on itse asiassa aika kiva näköinen maa. Tässä pitää ehkä vähän ajoittaa. Tai mä yritän ainakin ajoittaa. Nyt vähän jumii tähän ekaesteen. Joo, ehkä ihan ekaesteen. Okei. Nyt ei näy kyllä mitään. Tostaa noin. Ei vitsi, toi seinä on kyllä paha. Toi seinä on paha. Kato, tuolla on joku salainen reitti selkeästi. Noni. Sit lähtee. Ei osata yhtäkään hammeriin. Okei, no tästä pääsee aika kivasti jätetty tollanen pieni reikä tohon. Ja lähtee. Jaha. Okei, tää on ihan tällaista pelkkää ajoittamista. Kato, tästä suoraan läpi. On se sitra kova, on se kova. No vitsi seinä, mennään sokkona. Joo, eihän noi edes voi osua meihin. Okei, no joo. Kävi heti huonemmin. Hei, tää oli hauska kartta. Kiitos pienestä boostista, Hammeri, muuten. Mä tykkäsin tästä kartasta tosi paljon. Suosittelen kokeilemaan, just tällä sopiva vaikea. Siitä juosti eka kartta läpi ja seuraavaksi on Asgard Hammers. Kaikki tykkää vasaroista jostain syystä. Mä en tiedä miksi. Guelos Martilos. Ne te impäädä ilegra alla metaa. Ei taaskaan mitään hajua, joten pakko vaan lähteä kokeilemaan, mitä nämä kartat oikeasti on. Noni, Asgard Hammers. Okei. Näyttää ihan läpäistävältä kartalta. Katsotaan, onko tää sitä. Okei, ja heti sieltä vähän kuula rankaisee, mutta ei se mitään. Pikkuhiljaa. Nyt tiedetään, mitä tapahtuu. Kiihdytetään äkkiä. Oi, vitsi, melkein osuttiin. Ei vitsi, mä miten... Okei, joo. Noniin. Pitää ajoittaa. Sitten kun se on keskellä, niin mennään. Joo, noin. Ja noin. Jes. Joo, okei. Vielä on aika helppoa. Ja oi vitsi, toi heilu aika pikkusen vaan. Oi. Hyppää. Okei. Juokse panda. Panda! Hei. Come on, ei tosta voi päästä enää. Oh my god. Noniin, nyt jatketaan. Kattokaa saa vasaraa, miksi se on ton muotoinen? Tuolla vähän pullukka tai tällainen. Oh. Mä en haluis liukua. Mä haluan juosta tästä, koska jos mä liuun, niin mulla käy aika varmasti huonosti. Noin. Okei. Päästiin. Ei. Hypätään suoraan tähän. Skipataan yksi. Nyt. Ei. Miksi mä tein noin? Joo. Ei. Mä oon huono ajoittaa. Mä oon näköjään todella huono ajoittaa näitä juttuja. Noin. Ja sitten nyt. Okei. Noniin. Ja sit vähän trampoliinipuistoa. Rushi. Eikö mikä se on? Onks se? En mä tiedä. Se on rushi. Taitaa olla rushi oikeesti. Näitä on harjoiteltu Stumble Upissa 1 000 000 kertaa. Noin. Sit ehkä, pitäisikö mennä sivureittiä? Joo. Sivureitti on varmaan paras. Okei, tässä on kyllä trampoliineja, mutta nämä ei hirveästi hyppää, joten meidän on pakko käyttää noita laatikoita. Ja mennään. Noin. Okei, aika ets vielä. Tää on iso vasara. Pikkurampa. Yes. Oi vitsi, tää on pitkällä. Mene. Nyt ei tiputa. Maaliviiva on jo näkyvissä. Kuka hullu tonne on laittanut jonkun vasaran vielä loppuun?
Kuka hullu se on tehnyt? Okei. Nyt! Ai ai, ja sieltä päästiin toinen kartta vielä läpi. Mitä ihmettä? Miten mä voin kaksi karttaa päästä näin helposti läpi? Anand Gamer-niminen mappi, ja siinä ei paljon kerrota mitään tarinaa, joten tää on vaan lähettävä selvittämään, mitä täällä tapahtuu. Kolmas kartta, todella. Okei, näytti ihan mukavalta kartalta tossa alussa, mutta katsotaan, muuttuuko mukava kartta vielä epämukavaksi mahdollisesti. Okei. Aika hyvin pystyi niinku tavallaan skippaa tai jotain tässä. Ei vitsi, mä vahingossa tuplahyppäsin liian ajoissa. Noin. Joo. Okei, tää on outo este, mutta hyväksytään. Voinko mä tästä? Okei, se ei auttanut paljon. No voitais periaatteessa palloa käyttää, mutta ei me käytetä. Ei me käytetä oikeasti. Noni. Yes. Okei, tästä joutuu jotain nyt tehdä. Tälleen. Ja ei. Ei. Nyt mä jumiin. Apua. Ei, mä olin niin lähellä. Mä haistoin sen maaliviivan oikeasti. Noni, nyt. Ja sieltä. Noin. Noinhan se meni. Ei siinä sen vaikeampaa ollut. Kolmas kartta suoritettu. Lätä seuraavaa. Okei, nyt on kyllä aika oudon näköinen kartta. Tässä on vaan muutama tällainen piste, mihin pitää mennä. Eli tästä, sitten on toi keskipiste ja sitten vaan mennään. Oi vitsi. Oho. Mennä. Se meni niin läheltä. Okei, uusinta yritys. Okei, tää oli oudon niinku helppo. Oudon helppo kartta. Mitä ihmettä? Tässä ei ollut haastetta. Mennään seuraavaan. JSC Pega Pega. Quem visarata por ultimata ganha. Okei, Pega Pega. Mä en ehdi tuo kyyti. Ei ehdi mitenkään. No niin, sieltä se hissi nyt saapuu ja katsotaan. Onks tässä vaan niinku... Tää näyttää, että tässä voi juosta vaan tyyliin. Suoraan. Okei, tässä ei tule mitään. Sit vaan mennään tosta. Mitään vitsiä. Tää on aika helpon näköinen. Sit voi järjettää keskelle, koska me ei hitty hissiin. Sit mennään. Noi. Hemoteja pystyy hyvin hyödyntämään. Ai vitsi, okei, toi on vaikea kohta. Noni, kokeillaan uudestaan nytte. Noi, okei. Mä tikkuks tää ollenkaan? Tää ei taida ollenkaan liikkuu, joten hypätään sitten tohon suoraan seuraavaksi. Oho, me ehittiin just. Ja sit pois, ja se oli siinä. Ihanan simppeli, vähän haastetta, mut ei mikään vaikee. Ja seuraava. Okei, Path of Serpent. Josek o Brabru. Mä en ymmärrä noista niinku mitään, mut mennään kattoon. Okei, no nyt on vähintäänkin niinku mielenkiintoisen näköne tää kartta. Ja niinku katsotaan, voidaanko me edes läpäistä tätä ikinä täällä. Sitä tulee kyllä vaikea. Noin. Ai, tää on ärsyttävä heti tää alku kyllä. Katsotaan nyt, kyllä me nyt tää jotenkin päästään läpi. Oho, okei, joo, no, selvä. Tää on nyt sen verran niinku vaikee, että mä en oo päässyt tästä alusta ihan oikeesti. Tää käy jotain. Nyt on niinku hardcore. Nyt on hardcore oikeesti. Ei vitsi, tää on oikeesti Mamma Mia-kartta. Ja sieltä, kyllä, kiitos. Oh my god. Okei. Nyt mä oon niinku tässä kohtaa. Ja tästä mun pitää niinku jotain tehdä. Päästä tästä. Oh my god. Mä sulan oikeesti tähän karttaan. Ei. Noni, tässä ollaan. Sit mennään. Mennään. Okei. Joo, mä... Ei...
Oh, toi on riski. En mee. Mennääks? No te haluatte, että mä meen. Oh my god, oikeasti. Nyt jatketaan kyllä tätä reittiä vielä. Ja mennään. Ei. Okei, mä pääsin takaisin tähän, joten me voidaan ihan hyvin käyttää tätä reittiä vielä. Ja sit mennäänkö tää keskellä nyt? Se tulee. Ai, mitä tämä on? Kuka sairas mieli tekee tämmösiä? Kuka näitä tekee? Mä mietin, onks toi tolpapäällinen niinku seifeen? Mua pelottaa. Ja sieltä otti osumaa. Okei, tää pitäis niinku vetää nopeasti. Mä näytän speedrun tässä kohtaa. Ja sieltä sitten, joo. Speedrun! Ei, mä olin melkein lopussa jo. Mä en jaksa tätä enää. Ei, vitsi, mitä sä teet? Miten tää kuuluis vetää? Miks ne on näin ärsyttäviä? Ei. Noniin, ja aika loppu. Kiitos. Täällä ollaan taas. Mä en tullut luovuttaa oikeesti. Ja huonosti kävi heti. Mun piti kokeilla nyt kokeilla pallotaktiikka oikeesti. Kattokaa! Okei, älkää katso. Please. Ja pallolla. Ei, se oli lähellä, se oli niin lähellä. Noniin, ei vitsi! Nyt vaan. Pitää. Mennä. Yes, baby. Oh yeah. Mä tipun tästä NYT nyt. Mä pääsen. Okei, okay. Ei hätää. Oikeesti ei tässä mitään hätää. Nyt käytetään kyllä tätä. Mitä mä tein? Oh my god. Yes. Et sä työnnä mua tonne ihan oikeesti. Sä et vaan voi työntää mua. Ei vitsi. Miten tästä pääsee järkevi tän? Tähän. Noni. Oh my god. Oikeesti mä olin lähellä. Noni. Ja sit tähän. Jes, heitä mut sinne. Kiitos. Kiitos kerrankin, kiitos. Please checkpoint, please. Yes, kiitos oikeesti. Äijä, sä oot niinku MVP. Mitä taas pitää tehdä? Mun pitää tolla mennä oikeesti ylös. Ja aika loppu. Come on. Lähdetään seuraavaan. Tehamare VG, hard map. No sehän sopii meille ammattilaisille. No niin, missä ne vaikeat kartat nyt muka on? Ei ainakaan täällä. Okei, tää alkaa ärsyttävästi. Koska tässä tätä vitsi suklaat. No joo. Ei, joutuuks oikeesti rämpyttää? Come on. Mä vihaan tätä rämpytystä. Noi. Oh my god, tää on ärsyttävä maa. Tää ei oo vaikea maa. Noni, sit ollaan tässä. Ritari S. Pääseekö pallolla? Oh no. Okei, pallo autto. Ja sitten tohon kun tatti ja sitten. Joo, okei. Aika ens oli toi kohta. Sit vaan juostaa. Nää nyt ei oo silleen mitenkään niinku hirveen vaikeita. Okei, mä en tiedä, kuuluuks mun niinku mennä tähän, mutta mä nyt menin tähän, mä en tiedä. Näit mä vihaan aika paljon, koska nää on vaan todella rasittavia. Mut päästään hyvin. Noi. Ja rämböli nous. Okei. Jaha, miksi täällä on jotain?
balleroita. Me voidaan toi kiertää ainakin tästä ihan reunasta. Mä en tiedä, voiko toi osuu meihin. Ei voi. Kattokaa, speedrun. Tää on oikeesti speedrun. Ja hyppy. Ei me hyppytilaan. Ja päästiin, kun päästiinkin maaliin. Ihanaa. Siinä oli taas muutama creator-karttaa, ja mun täytyy sanoa, että vitsi mä rakastan näitä. Tää on niin freshi uutuus ihan oikeesti Stumbleguysiin. Jos oot samaa mieltä, jätä tykkäys videolle. Ja jos tykkäät mun videoista, niin tilaa ihmeessä myös kanava. Se auttaa mua tässä YouTubessa todella paljon. Mun nimi on Sitra, ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on morjesta.